No niin, tässäpä tuli arvosteltu tämmönen olut. Tämmönen kuin Shepherd Neame Brilliant Ale. Ja tämä on meikäläiselle olut numero 777. Ja minun oli tarkoitus tehdä tästä ihan oikein. Ensimmäistä kertaa ihan pitkän kaavan mukaan videoarvostelu. Mutta jäi nyt tekemättä. Ehkä sitten, kun 800 olut koittaa joskus tuossa syksyn päälle luultavasti, niin palauttaa asiaan niiltä tiimoilta. Mutta tämmönen englantilainen Golden Ale tai Blond Ale, ihan määritelmästä riippuen, semmonen olut tyyli. Ei mitenkään tyylisä parhaimmistoa. Ja yleensä tämmöiset oluet on aika kesäisen raikkaita, mutta tämä ei niinkään. Mutta ihan juotavaa, joo, ei siinä mitään. Ja arvostelu on koneelle kirjoitettu jo hyvin pitkälti. Tällähän minä näitä oluita arvostelen, että ihan eri tavalla kuin mitä muita juomia. Mutta semmonen olut katsaus.